W. Mä en tiedä, että se Kronos-snatchi menee tolleen rikki. Hei. Production value. Pois mun näytöltä. Thank you very much. Tervetuloa. Finnish Community Cupin. En mä sano day 1, mut group drawhon. Tää on basically startti. Hei. Lehago. Palkintopokali on täällä. Palkinto rahat ei oo täällä vielä, mut hey, you get the deal. Finnish Community Cup. Ensi viikolla aloitetaan, mut ennen kuin me voidaan aloittaa yhtään mitään, niin meillä on totta kai group draw. Ja miten group draw tosiaan menee nyt, voin selittää sen, jotka ihan tietoisia vielä, niin meillä on 3 poolia. Meillä on pool 1, missä on... Nyt kun voi ehkä tässä vaiheessa kysyä multa, että Enchilada, miten olet määritellyt groupit? Ne on määritelty sillä periaatteella aikaisemmat tournamentit, saavutukset, mitä se voi haluaa itse sanoa. Esimerkiksi meidän pool ykkösessä, niin heillä on aika paljon meriittiä takana Telia-ajoista tai sitten LeagueGG-ajoista. Ja sitten vähän tierlistiä myös katsoneena, koska tierlisti vaikuttaa jonkin verran meikäläisen tierlisti. Ei teidän muiden tieristit ole millään tavalla relevantteja, no flame, mutta... Ymmärrätte sen, että mistä se poolijärjestelmä tulee. Meillä tosiaan on 3 poolia. Pool 1, Epic Avalanche, ehkä ensimmäisenä mainittakoon. Ainoa meidän joukkueesta, 16 joukkueesta tässä FCCn aikana, niin... Eka mun musiikki oli kova. Mistä ilman? Ainoa meidän joukkueesta, joka ei ollut LeagueGG-kaudella. Ottopojat tosiaan luovutti paikkansa tai ei saanut joukkuetta kasaan niin sanotusti, niin tässä vaiheessa jonossa oli muitakin vaihtoehtoja, mutta Epic Avalanche oli meidän mulle ensimmäinen, joka laittoi DM:ää, niin Epic Avalanche tulee tästä syystä heidän tilalleen ja he nousee automaattisesti Blue 1, koska aikaisemmat Epic Avalanchen saavutukset. Ja sitten meillä on Blue 1 Blue Whites, viime kauden mestarit, PHZ tai jotkut muistaa. PHZ on myös historia pitkä, Blue Whites. Ehkä ennakkosuosikki myös jossain määrin, voi ehkä sanoa, pelaavat NSC Div 3. Sitten meillä on myös Nyyrik Akatemia. Jälleen kerran katsotaan aikaisempia saavutuksia. Heillä oli hyvä Winter Showdowni. Ja sitten vielä viimeisenä joukkueena Enhanced Hekin Div 3 joukkue. Ja jälleen kerran myös Meri teillä, Telia ynnä muut. Pool 2 taas sisältää 8 joukkuetta. Visun molemmat rosterit Ice ja Snow. Arttikin molemmat rosterit White ja Green, ja tässä vaiheessa mainittakoon, saman organisaation alla olevat joukkueet eivät saa olla samassa groupissa, eli jos näin tulee käymään, niin tässä vaiheessa automaattisesti joukkue menee seuraavaan mahdolliseen groupiin. Meillä hyvin pieni mahdollisuus siihen, että, tai semmoinen todennäköisesti, mä väitän, että tässä streamissa tulee yksi ainakin sellainen tapaus, mutta meillä ei ole niin paha kuin esimerkiksi Worldseys tehdä sillä, että kun ei saa olla kiinalaisjoukkueet, ei saa olla korealaisjoukkueet ynnä muuta. Ja sitten meillä on vielä Sick Esports, Allin joukkue, meriteillä heilläkin osittain, koska he pelaa NNC Div 4. Ja taisi olla Alli mestarei kuitenkin, ja kavereilla on ihan menevä joukkue muutenkin. Marraskuu myös pelaajia vähän ympäri tullu viime Winter Showdownista katsottuna, mutta pelaajilla on myös historia takana. Siihen päälle vielä Prime Apes. Meidän vanha Prime Apes on periaatteessa semmonen niinku stable joukkue tässä vaiheessa, ja rosteri ei huikaan muuttunut, mutta joka tapauksessa odotan innolla Prime Psi, koska se tulee olemaan todennäköisesti meidän vuoden Nordic Dogs näillä näkymin. Unohda mä jonkun kuin vielä. Todennäköisesti unohda. Se on paha, koska mulla ei sitä listaa itselläni täällä. Mä joudun huijaamaan sen. Niin on Erasion Gaming. Noni, Erasioni vielä. Erasionilla on vähän rosterin kanssa mielenkiintoinen. Siellä on erilaisia... Varioita todennäköisesti tulee, mutta lähtökohtaisesti heillä on tietty starting rosteri, mutta tullaan näkemään. Me tullaan käyttämään substituutteja jossain määrin. Toivon, että joukkueet käyttää heitä paljon tarpeen mukaan, että saadaan schedulingi menee normaalisti. Ja pool 3 on meidän viimeinen pooli. Ja tää on vähän tämmönen niinku... Mä haluan sanoa tän wildcardiksi. IGZ on ehkä näistä mielenkiintoista, koska se on ollut aina White Horse-tyyppinen joukkue. Otti viime kaudellakin Winter Showdownissa voittoja, esimerkiksi Whiteilta. Ja myös Norrid Doxel, ja menevä joukkue, uskoisin, varsinkin siellä on tullut vähän muutoksia jälleen kerran itse rosteriin. Ja Team Lamy, Fast Forward ja Gaming Barracks. Team Lamy jotkut muistaa esimerkiksi Summer Splitiltä, ja siellä on kyllä... Siellä on pari ränkillisesti kovaa gameria. Teps pelaa, IGZ taas, what? Mitä sä puhut? Teps pelaa siellä.
Ja Fast Forward ja Gaming Barracks, aivan uudet joukkueet tullut meidän Suomi-skeneen. Gaming Barracks ja Fast Forward on innolla. Fast Forward on hiukan päässyt näkemään Erasioni vastaan, esimerkiksi oli peli. Mut odotan innolla näkeväni näitä pelaajia myös lisää. Mut! Tästä tulee se hauskin osuus. Miten me tullaan tekemään tää group draw itsessään? Mä voin vielä näyttää, miten tää luukki näyttää. Eli meillä on siellä meidän groupit, group A, group B, group C, group D. Ne on kaikki vielä tyhjiä tässä vaiheessa, mutta sitten streamin aikana alkaa pikkuhiljaa täyttymään. Mä toivon, että me saadaan tehty tää tuntiin. Se on mun oletus. Mut. Okei. Me arvotaan joukkueet. Ja koska mulla ei ole läpinäkyvää kulhoa, tää on ritilä. Ja te kysytte tässä vaiheessa, Enchilada, siellä on vaan 4. Tää on meidän pool 1. Me vedetään järjestyksessä pool 1, pool 2 ja pool 3. Ja nämä on Kinder-munien sisällä olevia niitä, missä lelut on. Mä söin 16 Kinder-munaa, et mä sain noin. Tiedätkö, millaista efforttia mä näen täällä? Mut, mä sain onneksi smurfi. Breast cheese edition smurf. Bit of a problem. Totta kai mä söin ne kaikki smurf. Mä söin jo ne kaikki. Mitä te puhutte? 16 kinderiä ihan koska vaan. Ihan bumpers. Ja mä rupeen käymään noita läpi tossa. Eka on pool 1, sen jälkeen pool 2, sen jälkeen pool 3. Ja mulla kävi myös tuuri, koska te tiedätte, kindereissä on silleen, että on tummankeltaisia ja sitten on normaaleja keltaisia. Mut tummankeltaisissa on aina teemalelu. Niin mä sain just sopivasti 4 teemalelua ja 12 normaalia. Eli tästä voidaan myös tehdä teille pääsiäisten ystäville semmonen by the way, että joka 4. sisältää teema. Mitä Pentti tässä sanoo? Pentti, fun. Okei. Okay. Joka 4. Mutta! Ei sen pitempiä puheita. Mä pistän jännittävämpän musiikin tähän vielä itselleni. Tää on edelleen vähän scuffed. Tää on vähän scuffed. Meillä ei oo mitään hienoa productionia. Mulla ei oo mitään erikoisia vieraita, jotka tulee näyttämään paperilappua väärinpäin. Mä oon pahoillani. Mulla ei oo semmosia mahdollisuuksia. Tää on ihan ok. Mut! Group pool 1 löytyy tästä. Siellä löytyy meidän kaikki pool 1. Ja mä valikoin nyt sieltä ensimmäisen joukkueen group A:han tässä vaiheessa. Ja tosiaan, te voitte ajatella, että tää on rigged jollain tavalla, koska mä oon nää tehnyt. Ei se oo rigged. Rauhoittukaa. Rauhoittukaa. Näin. Siinä on meidän ensimmäinen. Ensimmäinen. Ja katsotaan, miten se tulee. Siellä siis pool 1. Tää on jännittävä osuus. Noniin, mikä rigged? Noniin. Oh, jännitys tiivistyy. Ja meidän pool 1. ensimmäinen... Ja se on väärinpäin, noniin arvasin. Mä oon kirjoittanut myös sen itse käsin, mut fakta se oli väärinpäin, mut mä en voinut sen mitään. Enhanced! On meidän ensimmäinen joukko, joka tulee pre-record. Jengi vaan väivöittää täällä ihan turhista asioista. Mä en tiedä, mistä puhutte. Ja syy, miksi mä joudun aina odottamaan hetken aikaa, on se, että mä pistän studiotilassa itsenäni oikeaan. Näin. Enhanced on ensimmäinen joukko, mikä ne group A:han tähän väliin. Peili. Okei, okay. Noniin, mä selitän nyt tän. Miksi mä en oo kirjoittanut sitä? Koska mä en pystynyt kirjoittamaan. Se rivi meni ihan väärään paikkaan, ja se ei ottanut niitä rivejä oikein. Mä olisin mielelläni kirjoittanut ne Wordissä, mut mä en pystynyt. Tyytykää, hei mä tulostin jo noi kuvat värillisinä. Mut ei, Enhanced on Group A:ssa. Ja mä en tiedä miten äänestys meni, mut mä väitän, että Group D tulee Group of Death. Mä sanon sen vaan. Seuraava, Group B:n ehdokas. Ja jälleen kellaan valikoimme täysin. Mulla ei oo mitään tietoa, kaikki on ihan samanlaisia. No cap, mä en oikeesti tiedä. Siis jos joku oikeesti väittää, että on rigged, niin on delusional. Mulla on IT, mun production tiimin kuuluu IT-asiantuntija tällaisia, mutta mä en jaksanut vaivautua. Seuraava joukkue. Mä odotan sitä hetkeä, kun mulla tulee sittenkin väärä joukkue, väärä pooli, niin sit tää on rigged. Ja meidän seuraava joukkue on Blue Whites. On Group B:n joukkue.
Ja ne ehkä jotkut voisi ehkä tässä vaiheessa sanoa, että mongas. Blue Whites on varmaan se ehkä, mitä jengi eniten pelkää ihan paperilla. Mun mielestä se on ihan fair. Blue Whites näyttää pelottavimmalta ihan heittämällä, munkin mielestä. NLCS. Tuleeks pelejä tänään? Ei, tänään ei tule vielä pelejä, ne tulee vasta ensi viikolla. Me vedetään tällä hetkellä group drawta, eli me tehdään vasta ne groupit, mitkä tulee pelaamaan keskenään. Group stage-vaihe, jonka jälkeen he menee knockout stageille. Mä selitän myös sen, miten se tulee toimimaan toi group stage ja playoff-vaihe. Mut tänään ei valitettavasti tule pelejä. Mut Blue Whites menee group B:hen tässä vaiheessa. Tiimien nimet on paperissa on syystä, että Visulla on sattumoisin joukkueet, joilla on samannäköinen logo. Se on se syy. Ja se näyttää tyhmältä, jos mä pistän kahteen joukkueen nimet ja muihin en. Niistä mä näytän vähän bozout. Joten syyttäkää Visua tästä. Meillä on kaksi jäljellä. Toinen niistä on Epic Avalanche. Ja toinen on Nyrkki Akatemia. Katsotaan, kumpi sieltä tulee. We will see. Ja seuraava lippulappu. Kinder munasta ilmestyy. Ja Group D näyttää vähän Group of Deathilt, kyllä tätä venoo. Nyrkki Academy on meidän Group C:n vahvistus. Tähän välitään ei siellä ketään muu vielä ole, mutta... Nyrkki Academy tulee olemaan Group C niin sanotusti Pool 1 joukkue. Jälleen kerran joudun vaihtamaan joukkueen täältä käsin. Joten älkää ihme tarkka. Ja näin. Nyrkki Academy. Ei voi tietää vielä. Voi olla, että Nyrkin lohkos tulee. Mä en tiedä, mikä on se Group of Life. Mä kysyin Mikolta tätä samaa asiaa. Mikä olisi Group of Life? Ja mikä on Group of Death? Mut no. Ihan virallisuuden vuoksi jälleen kerran vedämme tämän viimeisen ihan normaalisti. Niin kuin ne vetää aina niissä showssakin, ne pyörittelee sitä jostain just siellä ihan niinku törkeen kauan. For no reason. Ne vaan pyörittelee. Noniin, kappa viitää. Jep. Rauhoitu. Stalling. Mikä stalling? Mä joudun vetää se virallisesti. No, kuka nyt tietää? Kuka olisi arvannut? Ja Epic Avalanche on meidän Group D joukkue. Kuka olisi uskonut, että Epic Avalanche on meidän viimeinen joukkue? En minä ainakaan. Mut näin. Draft Look näyttää tältä tällä hetkellä. Ja tässä vaiheessa ilmestyy kulhoon yhtäkkiä meidän uudet nappulat. Et ole kyllä sekoittanut. Mitä te nyt wäätätte siellä? Herra Jeesu. Noin. Ja vanhat lippulaput mä laitan pois tästä näin. Mut joo. Siellä on nyt 8 vaihtoehtoa jälleen kerran. Ne on meidän Pool 2 joukkueet ja jälleen kerran mainittakoon. Visun rosterit eivät saa olla samassa lohkossa, eikä myöskään Arcticin joukkueet samassa lohkossa. Mutta me mennään järjestyksessä näin, että Group A, Group B, Group C, Group D ja jälleen Group A, Group B, Group C, Group D. Eli me vedetään siihen tapaisesti. Ei sille, että mä vedän Group A nyt täysin. Muutenhan mä olisin Weasel, joten ymmärrätte varmaan. Yes. Pool 2 aika. Ja meidän ensimmäinen joukko, joka menee Group A:han, Enhancedin kaveriksi niin sanotusti, tulee olemaan. Otetaan vaikka tämä mies tästä. Ja Group A:n joukko tulee olemaan. Näkyykö? Arctic Kings Green on meidän joukko, joka sinne tulee Group A:han. Eli siinä on meidän ensimmäinen Pool 2, tai siellä on niin sanotusti vahvistus meidän seuraavaan gruppiin. Ihan pikku hetki jälleen kerran. Pistän studiotilasta oikein ja näin. Ei tosta näe mitään, Pentti, kyllä sä näit. Mä voin näyttää vaikka uudestaan. Jos sitä nyt mitään, niin...
Arctic King's Green, se lukee kirjaimesti siinä. Se kirjaimesti lukee noin, näet sä, buddy. Ja näin, Arctic King's Green on Enhancedin kanssa Group A:ssa seuraavaksi vedetään. Eli nyt Arctic King's White ei voi mennä Group A:han. Jos näin tulee käymään, niin automaattinen Group B. Jos käy niin, että seuraava kierroksia tulee. Who knows? We don't know. Ja näin. Nexti tulee olemaan. Noni, jep. Tupakoitsijan kädet. Pentti, älä, mä en tiedä miksi sä huutelet. Mä en tiedä, kun sä huutelet. Otetaan tämä mies tästä. Seuraava lipo. Oho, sehän aukesi kyllä vihaisesti. Herra Jeesus. No, siinähän meidän ongelma taattu periaatteessa pois. Arctic King's White menee Group B:hen. Eli, no, ongelma ainakaan nyt tässä vaiheessa. Ainakaan näkyy. Varmaan Visun joukkue, että jompikumpi tulee olemaan se ongelma. Että ne yrittää mennä samaan lohkoon. Mikäs rigged? Mikä rigged? Mitä te väätätte? What? Noni, rauhoittukaa. Näin. Niin, miettikää. No niin, Kretissä sanoi se 16 kindermunaa tämän liigan takia. Tossa ei. Mitä te nyt... Joo, jos vedetään... Siis okei, siinä vaiheessa kun me vedetään molemmat visut nyt putkeen, niin sit se vaikuttaa, että tää on rigger. Mut... We'll see. Eiks AI voittanut Winter Showdownia? That's same. AI tulee kyllä vahvistuksia, vahvistus kyllä sinne. Voidaan sanoa, että siinä on pieni plussa. Ja näin, Group C:n joukkue on seuraava lainen täältä. Se on se klassinen, ei otettu tosissaan. Katsotaan, mikä meidän joukkue tässä tulee olemaan. Oh no. Oh no. Alkaa näyttää pahalta, pojat. Alkaa näyttää pahalta. Mä näytän vielä Visu Ice on se joukkue, joka menee Group C. Nyt alkaa näyttää kyllä meikäläisen pahalta. Ei oo rigged. Se ei oo rigged. Mä en tiedä, mitä te puhutte. Täysin RNG. Jengi luulee oikeesti, että mä rikannut tämän jollain tavalla. That's rough. Ai niin joo, nyt mä joudun tekemään tälleen. Venatkaas. Toivotaan. Katsotaan, mitä se menee. Koska Visulla ei edelleenkään ole... Mä siirrytään tänne oikeeseen. Noin. Visu Ice. Tulee menemään Group C:hen Nyyrik Akatemian kanssa. Ja koska Visulla ei ole mitään eroavaisuuksia logoissaan, niin mä joudun nyt tekemään tälleen kirjoittamalla sen. Mä oon onneksi tehnyt valmiiksen jo, niin ei tarvitse miettiä pidemmälle. No, katsotaan, tuleeko meillä nyt todennäköisesti Visusnow. Ollaan nyt rehellisiä, sieltä tulee varmaan Visusnow. 100%. I swear to God. Niin mä oon päässyt niin sanotusti mun ongelmasta. Joo, remakeataan koko drafti. Remake the draw show. Tämä mies. Älä blisso. Kiitos luoja. Oh, thank God, man. Marraskuu on meidän... Näkyykö? Miten se nyt on rigged? Marraskuu on meidän Group D vahvistus. Tähän väliin. Eli... Nopeasti jälleen kerran laitettuna sen joukkueen tätä kautta. Studiotilasta. Ja saadaan joukkue sinne oikeaan spottiin. Ja näin! Tän hetken tilanne. Okei, Group D alkaa näyttää Group D. Aika raffilt kyllä. Pelkästään, että siellä on Epic Avalanche, niin se on aika raff. Not gonna lie. Mut meillä on puolesvälis matkaa. Sanotaan näin. Puolesvälis matkaa ollaan. Ja... Meillä on vielä... 4 pool... kakkosen joukkuetta, ja tosiaan Visusnow ei voi sijoittua Group C:hen, eli jos me siihen pisteeseen päästään, niin siinä vaiheessa Visusnow menee automatically Group D:hen, ja sit se joukko, joka olisi mennyt Group D:hen, menee automaattisesti Group C:hen. Joten se on ainoa vaihtoehtona tässä vaiheessa. Sitten tietenkin vielä pool 3, joka sit vedetään vielä tän seuraavaksi jälkeen. Mut, puolen väliin ollaan menty. Ja we will see.
mikä seuraava tulee olemaan? Eli nyt mennään takaisin Group A:han, ja Group A:n joukkue on seuraavanlainen kuin vaikka tämä mies. Voittaja saa Tesla, saispa. Olispa itsellänikin. Tossa ei. Ja se tulee olemaan Erasion Gaming, meidän Group A:n joukkue täydentämään Pool 2:sta lopulta sinne. Eli Kens, Group A. Voin sanoa, että tääkin oli aikainen työmaa tehdä tää järjestelmä, kun mä joudun pistää sen joka kerta tuolta. Mutta kiitollisia. I swear to God. Ja näin, Group A:n. Erasion Gaming vahvistaa sinne matkansa, eli meillä on nyt, enää puuttuu Pool 3:n joukkue. Group A on aika stacked tällä hetkellä, jos miettii pelkästään joukkueita. Mut Erasion Gaming tosiaan on Raanin, se on, miten se sanoo, se on blendi, mikä on lähtökohtaisesti se joukkue, joka tulee pelaamaan Finnish Community Cupissa. Eli siellä on joukkueita, tai pelaajia. Niin vanhasta Erasion rosterista, niin kuin myös uudestakin. Mut, seuraavaksi tulee olemaan Group B:n joukkue. Ja tosiaan muistutan, jos Visu Snow tulee Group C:hen, niin siinä vaiheessa se automatically menee Group D:hen, eli se on ainoa. Raani on Riftil coachina. Ainakin osittain. Ja Group D, B:n joukkue, joo, Group B. Joukkue tulee olemaan tässä. Ketä Group B oli? Musta itekään enää. White ja Arctic Kings White. Ja näin. Please, on Visu Snow. Eipä ollut, kun se on meidän apinamiehet. The Prime Apes tulee olemaan Group B:n joukkue. The Prime Apes. Ja syy, miksi Prime Apesin logo on väärinpäin, että ne pyysi sitä erikseen. Ei ole productionin vika. Se tuo meemiarvoa. Ja tuolta noin. Vedetään apinat peliin mukaan. Näin. Joo. Snow on nyt Group D:ssä joka tapauksessa. Riippumatta siitä, miten seuraava drafti tulee menemään, mutta automatically tulee olemaan niin, että Visu Snow menee Group D:hen automaattisesti, koska Visu Snow ei voi pelata Group C:ssä johtuen siitä, että saman organisaation alla olevat joukkueet eivät saa olla samassa lohkossa. Jäljellä olevat joukkueet on Sick Esports ja, no, te tiedätte lopputuloksen, mutta ihan vaan sen takia, että nähdään, niin homma menee oikealla tavalla, niin sillä ei oikeasti mitään väliä, koska me tiedetään, että ihan, jos tästä tulee Visu Snow, niin me kävi ainakin kerran sillä. Meillä nyt kävi sillä, että sama joukkue, sama orga joukkue olisi tullut. Kato. Eli se olisi tapahtunut. Surullista, mutta säännöt on sääntöjä. Visu Snow tulee menemään Group D:hen, koska saman organisaation alla olevat joukkueet eivät saa pelata samassa lohkossa. Ricket, what the, what is this man? Yo, what are you doing, brother? Yo, it's so rigged. I can't believe it. Wow. What is this? Ja jälleen mä siirrytän tota noin. No ymmärrätte sen. Visu Snow ja Visu Ice. Miksei mun kanavalta pysty chanttaa? En mä tiedä. Mut joo. No, me vedetään viimeinen joukko vielä. Eli, no, kaikki nyt varmaan tietää mikä tää tulee, mut. Last team. Tulee olemaan. Jotkut kindermunat aukee ihan törkeä vaikasti. I swear to God. CK Sports. Tulee olemaan joukkue Group C:hen. Ei johtuen tosiaan siitä, että Visut molemmat ei voi olla samassa mestassa, niin tosiaan vedettiin vähän eri järjestyksessä. Vielä joukkue sinne näkyviin näin. Jos se on partneriominaisuus, mä oon hakenut partneria, mutta en saanut sitä, mut understandable. Näin. Siinä on meidän joukkueet. Tai lohkot tällä hetkellä. Sieltä puuttuu vielä se viimeinen ominaisuus, niin sanottu wildcardi, jopa itse voisin sanoa. Joukkueet, jotka
tulee kyllä näyttämään osaamistaan, voisin suoraan sanoa henkilökohtaisesta mielipiteestä, että tää tulee voi ehkä jo pieni curveballikin jossain määrin, mutta mikä teidän saat mielipide tällä hetkellä? Mikä on se vahvin gruppi teidän mielestä? Mikä on teidän mielestä tällä hetkellä vahvin gruppi? Riippumatta siitä, että sieltä puuttuu nyt vielä yksi joukkue molemmista grupeista, tai kaikista grupeista, mutta... Okei, yksi sanoo B, okei. Okay. Group. Okei, okay, group A ei ole tässä pelissä. B. Mielenkiintoista. B on mielenkiintoinen. Joo, A on tällä hetkellä mun mielestä vahvin gruppi. Oma henkilökohtainen mielipide myös on se, että tällä hetkellä joo. Mutta tää viimeinen puuli voi muuttaa tilannetta ihan mahdollisesti, koska meidän viimeiset 4 joukkuetta on täällä. Keossa. Se D on aika varopetaska. Teillä oli peli tänään, miten kävi? Mä boikotoin NLC:tä, niin mä voin nähdä pelejä. No, ei siitä. Vedetään Group A:n viimeinen joukkue. Sen jälkeen saa Group A täydennettynä. Ja tää on meidän Group A:n joukkue. Siellä on tosiaan Gaming Fast Forward, IGZ ja Team Lamy on meidän viimeiset joukkueet, jotka voi sinne pamahtaa. Ja meidän joukkue, joka tulee olemaan Group A:ssa, on meidän EUNE Gamerit. Fast Forward, Jänis juoksee kovaa. Ah, feels bad. Mut Fast Forward tulemaan Group A:n joukkue. Ja siinä saadaan viimeistä toi Group A nyt kokonaisuudessaan. No, se on vahvin gruppi tällä hetkellä kyllä mun mielestä. Mun mielipiteellä väliä tubionasta. Ei todennäköisesti. Mut näin, Group A on valmis. Enhanced, Arctic King Screen, Erasion Gaming ja Fast Forward on se gruppi, mikä tullaan näkemään Group A:ssa. Ja mä tuun selittää tosiaan, Jesu, mä kerron ihan pian heti kun kaikki gruupit on vedetty, niin mikä tää tulee olemaan. Tämä meidän formaatti. No, Worlds-formaat. Jos tietää Worldsin formaatin, niin hyvä. Group B-joukkue. Team Lamy, Gaming Barracks ja IGZ. Vaihtoehtona vielä. Okei, no niin, Merts. Ja sieltä. Kato nyt, ei tää aukea. I swear to god. Miten lapsi... Aha, mulla loppuis musiikki, herra jumala. No, mennään täällä. Ja Group B:n joukkue vahvistamaan. Gaming Barracks tulee menemään Group B:hen. Näettekö vielä? Vedetään vielä joukkue sieltä esille ja... Näin. Group B ja A on valmiina. Group B:n tulee olemaan Blue Whites, Arctic Kings White, The Prime Apes ja Gaming Barracks tulee täyttämään lopullisesti tämän Group B:n. Group A on jo vedetty tuolla myös valmiiksi. Jäädään Group C ja D jäljellä. Team Lamy ja IGZ on ne joukkueet, jotka jäljellä on. Ja seuraavaksi Group C:n ehdokas, ketä se tulee olemaankaan. No niin, Thorn. Rauhoitu. Buddy. Ja se tulee olemaan tämä joukkue. Ja se tulee olemaan. Ja jos te kysytte multa, mä kirjoitin eSportsin väärin. Älkää kysykö. Mulla tuli mental, mä kirjoitin eSportsin väärin. Mä savistin eka S ja sitten. Joo. Mut IGZ. Mä en osaa kirjoittaa. Ketä kirjoittaa herran vuonna 2022? I swear to god. Ei ketään kirjoita enää. Ei. Joo, noni, jep. Haus hassu, noni, jep. Se vitsi meni jo. Mut näin. Siinä on meidän Group C, Nyrkki Akatemia, Visu Ice,
SIG eSports ja IGZ eSports, tai no, tykkään itse sanoa IGZ. Ja näin, meillä viimeinen joukkue tulee olemaan, no, kaikki nyt sen varmaan tietää tässä vaiheessa, mutta muodon vuoksi pyöritellään sitä nyt täällä hetken aikaa ja vedetään se tuolta. Ja vedetään esillä viimeinen joukkue meidän Finnish Community Cupiin, ja näin ollaan group draw saatu valmiiksi. Noniin, ihan väärinpäin. Team Lamy! Hei, mä pistin ton uun päälle myös ton heittoviivan, olkaa tyytyväisiä. Tykkäättekö te mun käsialasta? Nice. Banger. Team Lamy! Ja näin! Meidän lohkot on valmiit! Finnish Community Cupiin, Group A, Enhanced Arctic Kings Green, Erasion Gaming Fast Forward, Group B, Blue Whites. Miten, onks Blue Whitesille se jatkoa? Blue Whites eSports, eikö? Arctic Kings White, The Prime Apes ja Gaming Barracks, Group C, Nyrkki Akatemia, Visu I, SIG eSports, IGZ eSports, ja Group D, Epic Avalanche, Marraskuu, Visu Snow ja Team Lamy. Ja no nyt kun te näette, niin mikä group on teidän mielestä vahvin? No nyt mun pitää tehdä toi äänestelu. Kumpi on Group of Death? Kumpi on Group of Death? Onko se C vai D? Group of Death on vähän. Munkin C Death? Onko C oikeesti sun mielestä Death? Onko C Death? Death Group. No siis, no, nyt päästään siihen vaiheeseen. Mä kerron nopeasti, miten tää yleisesti tää myös. Jotka ei ole tietoisia, miten Worldsissa mennä. Niin, no se on kyllä totta. Se voi käytännössä mennä ketään vaan jatkoon. Pistetään sillä. Hyvä. Mennään omena sillä. Hyvä saltti. Sä saa varmaan omat pisteet takaisin. Death meinaa enemmän sitä, että siellä on kaksi isoa suosikkiä. No, miten sä haluu katto Group C? Miten sä haluut katto Group Dkin on vähän silleen, että on siellä varmaan kaksi isoa suosikkia. En mä tiedä, Team Lamy ja Marrasku on molemmat semmosia... Vähän semmosia curveballeja kyllä molemmat. Visu Snowki, no, en tiedä. Epic Avalanche, ei oo nyt pelannu. Mut... No, Catfish Hooty, Group of Life on Group B. No mut, joka tapauksessa, mikä tää meidän formaatti on? Ne, jotka et tietysti Worlds-formaatista, eli jokainen lohko ja joukkue tulee pelaamaan Best of One Double Round Robinin, joka tarkoittaa sitä, että joukkueet kohtaavat kahdesti omassa groupissaan. Eli esimerkkitapaus Enhanced vastaan Arctic Screen ja sitten vielä toisinpäin, eli Arctic Screen vastaan Enhanced, eli puolet vaan vaihtuu. Eli 6 matsia jokaiselle joukkueelle tulee ja 2 parasta pääsee jatkoon, jonka jälkeen mennään knockout stage-vaiheeseen, joka on Best of Vitonen ja vedetään niin kuin Worldsissakin, eli siellä on... Mitä sä haluu sanoa? Quarterfinalsit, 4 kappalet, semifinaalit, 2 kappalet ja finaalit, 1 kappale. Ja kaikki on best of vitosia näillä näkymin. Ja joukkueet ei voi mulle märistä millään tavalla, mutta mä olen jo aikaisemmin tehnyt tämän knockout stage vaiheen. Ja jos joku mulle märisee, että mä oon mukaan näitä vaihtanut, niin menkää himaa. Olisi kannattanut ottaa kuvapojat, jos te mietitte, että mä oon vaihtanut näitä. Menkää nyt äkkiä avaamaan se sääntökirja. Menkää avaamaan sääntökirja. Mut knockout stagein vaiheessa, jos mennään jo näin pitkälle, niin Group A:n seed 1 tulee kohtamaan Group C:n seed 2. Group D:n seed 1 kohtaa Group B:n seed 2. Group B:n seed 1 kohtaa Group A:n seed 2. Ja Group C:n seed 1 ja Group D:n seed 2 kohtaa toisensa. Jos joku mulle märisee, että mä oon tää jotenkin rikked, mä oon tehnyt tän sääntökirjan jo viikko sitten, ja mä oon nää tänne kirjoittanut, niin ottakaa kuva täkkiä. Tää on se, miten se knockout stage vaihe tulee, mutta tästä tulee todennäköisesti sit vaan myöhemmin. Mut, edelleen. Miten tää meidän schedulingi group stagein kohdalla menee? Toivotaan semmoista skenaariota myös teille joukkueelle. Miksi niitä ei arvota? Nää arvottiin etukäteen. Mä arvosin nää etukäteen. Mä tein tän arvonnan kirjaimellisesti etukäteen. Vaan sen takia, että mulla ei oo, koska jotkut voi ottaa, että meikäläinen on biased joitakin ihmisiä tai joukkueita kohtaan, niin tää ei ollut, mä en antanut mitään, noni, mitä te huudatte rigged? Mä annoin teille pienimmän mahdollisuuden huutaa rigged,
koska mä teen sen etukäteen. Ilman tietoisuutta siitä, että mihin ne groupit menee. Okei, no niin, no niin. Mut joo, skenaario teille joukkueelle myös on se paras, että joka arkipäivä, ei välttämättä joka, mutta arkipäivisin kello 6 alkaa ensimmäinen peli ja viimeinen peli kello 20.00. Eli meillä olisi 3 peliä per päivä. Tietenkään teillä joukkueella välttämättä ei ole viikossa kuin 1 tai 2 peliä. Best of 1, todennäköisesti 2. Ei edes sitäkään välttämättä. 1 tai 2. Niin, se on mulle striimaajalle tosi paljon, mut me vedetään se läpi. Kokonaisuudessaan. Mut skenaario, dream skenaario on tosiaan se, että pelattaisi 3 peliä per päivä arkipäivisin iltaisin. Kello 6 kello 8. Voi alkaa myös kello 5, mutta me hoidetaan schedulingi siihen, että meille ei tule mitään tunnin välejä, meille ei tule mitään ihan ylimääräisiä juttuja siihen, ja myöskään se, että meille ei tule mitään yhden pelin päiviä viikonloppuun. Niin se on se idea. Me yritetään vetää sillä, että meillä on 3 peliä per päivä. Arkipäivä. Viikonloput koitetaan pyhittää NLC-peleille, ja edelleen mä otan huomioon teidän NLC-pelit. Mä teen schedulingin nyt todennäköisesti huomenna kuntoon ensimmäiselle viikolle, jonka jälkeen ruvetaan rakentaa aina viikkoa ennen sitä seuraavaa viikkoa. Mut mä teen ensimmäisen draftin teille ensimmäisestä viikosta, ja te joukkueet saatte sitten kertoa mulle, että mikä teidän pelimahdollisuudet on sille viikolle. Niin voidaan vähän siirrellä pelejä. Mut te tiedätte nyt aikataulun, että se on 6 suunnilleen, joka arkipäivä alkaa, ja 8 on viimeinen peli, eli kello 18.19 kello 20.00. Best of 1 pelataan Double Round Robin. Mulla ei ole sit mitään erikoista näkyvyyttä. Sääntökirja on mulla, mutta joukkueet myös näkee sen säätökirjan. Ja joukkueelle tiedoksi myös se Discordi on se paikka, minkä mä tuun nyt myös riivämpäämään. Mä teen jokaiselle groupelle omat pienet kanavat, mutta mä teen yleisesti sinne sen schedulingin kanava, että näette, että mitä pelejä mä olen ajatellut jo näyttää. Ja sit katsotaan sen mukaan, että jos joukkueet haluaa vaihdella hiukan paikkaa, niin se on mulle ok. Ja teille katsojille, seuratkaa tätä kanavaa. Ja niin on, jos te haluatte tätä palkinnot. Tosiaan, raha, mikä tulee, tulee tähän liigan, on täysin meikäläisen pussista. Mulla ei saa olla sponsoreita, mulla ei saa olla mitään avustusta, jollei se ole pimeää rahaa, if you know what I mean, brothers. Mut lähtökohtaisesti palkintopotti on 750€ plus kaikki raha, mikä tulee Twitchin kanavalta, tältä kanavalta, seuraavalta 2 kuukaudelta. Eli tämä maaliskuu, siellä on jo valmiiksi rahaa. Ja sit vielä huhtikuu. Niin kaikki se raha, mikä tulee mun Twitch-kanavalta nyt tähän 2 kuukauden ajan, tulee menemään siihen suoraan. Ja saattaa myös nousta. Price pooli saattaa nousta, mutta mulla on raja. Rajatti antoi mulle rajan, että kuinka paljon se price pooli saa maksimissaan olla, mutta mä en usko, että me siihen pääse. Se on 2,5 tonnia, mutta mä en usko, että me päästään 2,5 tonnia. I swear to god. Mut, ja millään edes. Mut, sitten on 150, tulee suoraan mun pussista. Straight up. Jos te joku mulle sanoo, että minkä takia mä heitän rahaa ilmaa, mä saan tehdä mun rahallani mitä mä haluan. Joten, sakit. Mä saan tehdä ihan mitä vaan oman rahallani. Ei. Ensimmäinen tosiaan, mitä se jakauma menee, 500€. Ja sit prosentuaalinen määrä, mä todennäköisesti venän siellä silleen, että 75-25 mun Twitch-tuloista, mutta kun mä en tiedä mun Twitch-tuloi vielä, niin mun on paha sanoa, mutta 75-25%. Eli 500€ plus 75% mun molemmin kuukauden Twitch-tuloista tulee ykköselle, ja sit kakkonen saa 250, se 25% mun Twitch-tuloista. Eli kaikki subit, kaikki donatet, ihan mitä vaan te annatte nyt seuraavan huhtikuun. Twitch maksaa aina rahan puolessa välissä, eli se raha ehtii tulla just enemmän finaaliin toivottavasti. Niin kaikki se raha, mikä tulee nyt tälle kanavalle 17 päivä suunnilleen asti huhtikuussa, niin tulee menemään price pooliin. Ja mulla tosiaan on alerit aina pois päältä, mutta kiitos paljon kaikille, jotka subaa totta kai. Ja jos joku multa kysyy jälleen, että riggaanko mä teidät, niin mä vaikka ontan teille screenshotit mun tuloista Twitchiin. Mä otan teille vaikka screenshotit, jos teitä oikeasti kiinnostaa. Totta kai mä otan vastaan lahjoituksia, ei siinä mitään.
Ja mun porukatkin sanoi, että ne voi antaa rahaa tähän, mutta who knows. Mutta 2,5 tonnia on raja. Sen yli ei saa mennä, muuten rajat tulee antaa mulle kenkää. Muutenkin vähän toi, mulla on tiettyjä ehtoja tämän asian kanssa, niinku EA:n kohdalla mulla oli tiettyjä ehtoja, mutta se johtuu ihan Riotin guidelinesista, miksi ne asiat ei saa mennä silleen. Ja no, EA:n kohdalla esimerkiksi oli. Kiitos paljon Fetakutia myös, ja Rynegian. Mut joo, vielä, mä voin kertoa vähän joukkueista, mitkä meillä tulee pelaamaan vielä tälleen nopeaan. Venttä valitte. Eli, vielä nopeasti mitkä joukkueet suunnilleen pelaa, koska tää nyt on vähän niinku julkista tietoa ja ketä niissä joukkueissa pelaa. NLC-pelaajat ei saa tulla tänne. Mulla on rajoitilta sääntö. Mä en EA:n kohdalla esimerkiksi, no voidaan puhua esimerkiksi Epikavalanista ensimmäisenä. Mä en saa ottaa Petoskaa enkä Tatui pelaamaan. Mä oon pahoillani. Mä voin sanoa sen nyt, koska mä haluan puhua tästä niinku vähän suoraankin ja rehellisesti. Mä sanoin vaihtoehdoksi alukseen, että ne olisi tullut aivan eri nimellä pelaamaan ja mä olisin puhunut heistä aivan eri nimellä. Mut sit se näyttää siihen, että me viiselöidään. Just siihen Nero-tyyliin. Se näyttää niin huonolta meikäläiselle ja se näyttää niin huonolta tälle liigalle. Niin Epikavalansella oli ehtona, että ERL-pelaajat ei valitettavasti voi tulla, koska mä olen Riotin lisenssin alle ja mä en saa rikkoa niitä sääntöjä millään mullataan tavalla, että mä menetä mitään oikeuksia tuleviin juttuihin striimaukseen ohella. Riot on vähän viiseli, on se sääli. Mut Snurmi tulee pelaamaan, joten pitäkää hauskaa. Epikavalanse tosiaan, Snurmi ei ole paperilla ADC, VL ja Snurmi on molemmat botlaneissa kyllä, mut Snurmi tulee pelikentillä ja mä odotan ainakin innolla. Muuten sitten EA:n rosteri lähtökohtaisesti on Karvox, Jones ja Mertsa ja sitten on VL ja Snurmi pelaamus myös. Mä en tiedä vielä heidän subitilannettaan yleisesti. Marraskuun rosteri, täysin sama mitä LeagueSkeikessäkin on, ei mitään muutoksia siltä osin. Heidän porukkaansa ainakaan tällä näkymin, eli ne, jotka tietää marraskuun rosterin myös NLC:n puolella, niin täysin sama. Visus No, täysin sama rosteri myös, ei muutoksia. Team Lamy, muutos. Great Habanini menee pelaamaan toppia koisti midiin, eli se on ainoa muutos, mikä siellä tuli. Eli se oli ainoa muutos, mikä Team Lamyn joukkueeseen tuli. Nyrkki Akatemia. Pieni muutos, ne jotka varmaan ymmärsii tässä vaiheessa, niin Jones on Epic Avalansessa, niin siellä on Dextrui pelaamassa lähtökohtaisesti junglea. Ja Nyrkillä muuten, siellä on ne subi-vaihtoehdot. Siellä periaatteessa on toinen ihan kokonainen rosteri takana, mut muuten on ihan normaali rosteri, mikä nähdään myös NLC:n puolella, eli Voluxa, Dextrui, Dreiska, Honels ja Puppe. Mut voi olla, että subeja nähdään jossain vaiheessa aikaa. Visu Ice, täysin sama rosteri jälleen kerran, ei muutoksia heidän porukkansa. Sikki, täysin sama juttu, ei muutoksia heidän NLC-ryhmittymään IG-tsata myös LeagueSKG-rosteri, mikä olisi pelannut. Blue Whites, täysin sama rosteri, ei muutoksia. White, täysin sama rosteri myös siihen suuntaan. Prime Apes, sama juttu. Gaming Baracksilla on eri jungleri. Lähtökohtaisesti ei ole jalkasilta, on Snitski. Enhanced, täysin sama rosteri, Greeni, täysin sama rosteri, Erasion Gamingi on hybridi. Okei, okay, no, jos Visu haluaa antaa rahaa, niin siitä vaan. No problem. Flora pistää mulle DM. Kiitos paljon Visulle. Tosiaan mä en voi mainostaa Visua millään. Mä en voi mainostaa joukkueita, jotka maksaa ja antaa rahaa, niin se on ainoa ongelma, mut. Mut joo, Erasion Gaming on hybridi heidän kahdesta rosteristaan, eli siellä on lähtökohtaisesti Seemaka, Apetski, Eagle, Takis ja Fäpä pelaamas. Ja Fast Forward, ei muutoksia, heillä on vaan yksi subi tullut lisäksi sinne, mutta heillä ei muutoksia heidän NLC-rosteriinsa. Eli pieniä muutoksia joissakin joukkueissa, mutta muuten aika samalla mennään, mitä LeagueSkeikessä ja NLC:ssäkin on nähty. Eli Epikavalan se varmaan ainoa näistä mielenkiintoisia siltä osin, koska se on. Me luultiin jo viime vuoden lopussa, että se oli EA:n lopetus. Nyt tulee comeback season, hey you already know. Eli EA nyt tulee käytännössä vähän takaisin. Me luultiin, että me kuopattiin EA, mut I guess Weaselit tulee aina takas. Mut joo,
siinä on meidän groupit kokonaisuudessaan, niin kuin näette vielä lopuksi, jos joku nyt kyselee ynnä muuta. Mun pitää ottaa itseasiassa vielä kuva. Joo, mä otan siis screenshottia tällä hetkellä. Se saatte puhua tästä näistä asioista aina tuolla meidän Discord-kanavalla. Mä tosiaan päivitän sen meidän Discordin nyt kokonaan, jotka joukkueelle se liittyy. Niin. Mä päivitän sen nyt toivottavasti tämän illan aikana tai sit huomenna viimeistään ja teen myös ensimmäisen viikon scheduling. Ja pelit alkaa toivottavasti tiistaina. Tiistai tai keskiviikko. Mut seuratkaa somekanavia, seuratkaa tätä Twitch-kanavaa. Seuratkaa muutenkin Twitterissä kaikkea, mitä pystytte. Olkaa hereillä Discord-servuilla. Mä pistän aina kaikkea ihan kaikkialle. Joo, olet jo... Sä saat vähän niinku toimii semi-admininä tos. Silleen semi-admininä. PayPal-linkki. No mun PayPal on siellä alhaalla aina ollut, mut... Jos te laitatte rahaa, niin ilmoittakaa mul... Jos laitatte yhtään mitään lahjoituksia, ilmoittakaa aina meikäläisellä DMs. Ihan koska vaan. Koska mun pitää tietää sit. Koska nyt jos yhtäkkiä jengi pamuttaa kaikki, mulla oli joku 100 euroa yhtäkkiä, niin me mennään yli meidän rahasta. Niin sit se on vähän rough. Kun sit mä oon silleen, että en mä voi ottaa teidän rahaa vastaan, sori, buddy. Mut mennään päivä kerrallaan. Ja tässä voi muuttua vielä asiat. Vielä. Ja... Viimeinen mainittakoon asia ennen kuin mä laitan käytännössä liven pois nyt, kun me päästiin tuntiin sisään. Mä oon tyytyväinen, me päästiin tuntiin. Mut jos Leagues GG tekee jonkun tournamentin jotain tässä keväällä, vaikuttaen meidän aikatauluun, niin me mennään siinä vaiheessa tauolle. Koska Leagues GG on edelleen se, mihin meikäläinen luottaa ja se paikka, missä mä näen, mistä mä myös kokonaisuutena tiedän kaiken. On jutellut liiskeekin ihmisten kanssa ynnä muuta. Niin siellä on mulle tosiaan sanottu, että tää on hyvä idea, pistäkää eteenpäin. Liiskeekin on ihan supporta tätä meidän hommaa, mutta jos jotain tulee, niin tää menee tauolle. Ei mä en ota rahaa mistä. Mut joo. Mut en tiedä, LeagueGG on vähän semmoisessa tilanteessa nyt, kun... No, voin sanoa, Riotin kanssa on vähän ärsyttävää työskennellä. Not gonna lie, Riot on vähän semmoinen weasel company. Menee vähän yli. I ain't lying. Riotin kanssa on joutunut vähän niinku noit keskustelua käymään vähän tuolla sähköposteisia. No. Kyllä siellä on väri semmoista juttua aina välillä. Mut vähän semmoisia epäselvyyksiä. Meikäläisellekin. Mut joo. Tunti me saatiin tää draw show. Mä oon tyytyväinen. Kokonaisuutena. Te näette groupit. Mä laitan sen vielä tonne meikäläisen Twitteriin. Ja jos noista haluatte tietää noista rostereista, niin mä en valitettavasti voi siinä auttaa, koska joillekin on rosterit hiukan sitä sun tätä aina välillä. Ja vasta sit ensimmäisten pelien aikaa, kun te näette... Mä sanon edelleen tän. Tää on last juttu ennen kuin mä lähden. Mä sanon sen. Tää production... mikä on tehty Kretiksen ja Gepun kautta, on ihan eri levelillä. Mä toivon, että kaikki toimii. Mulla on ollut yksi semmonen pari juttu täällä päällä, ja ainakaan mulla ei CPU noussut mihinkään ärryttäviin lukemiin, mutta sit kun meillä on pelit ja kaikki pensselit päällä, niin kuka sit tietää, miten mun CPU käy. Mut mä sanon, tää on kirjaimellisesti Nordicin paras production, mitä voi tehdä offline, onlineissa. Literally paras. Jos joku väittää mulle, että jollakin on mukamas parempi, on ihan BS. Se on BS. Koska ottakaa huomioon, että niiden takana on yleensä monta eri ihmistä, mutta on tehty, Gebu ja Kretis on tehnyt täysin nollasta kaiken. Nollasta, ilman mitään jeesiä, foorumeilta, mitä voi lukea ynnä muuta, räplännyt koodia ynnä muuta, niin se on ihan eri leveli. Me apattiin sitä gamea literally niin paljon enemmän viime vuodesta. Mä sanon sen vaan. Joten pick up ne kaksi kaveria kanssa. Ne on aina täällä, ne vaan lurkkaa täällä. Ne ei katso tätä striimiä, ne on vaan meikäläisen viepottereen. Mut literally. Se on paha sanoa aina tälleen niin kuin ennen kuin mä oon näyttänyt mitään. Ja mä toivon, että kaikki toimii ilman ongelmia. Mut se on niin eri levelillä.
just saying. Se yksikään community, yksikään production-tiimi, mä katson NLCn, millainen se niiden esimerkiksi in-game layout ei ole mitään siihen verrattuna. Ei yhtään mitään. Tää on literally pro level, actually. Siihen nähden, että me ollaan onlineissa. Se on actually, että mä mietin aina, että kuinka paljon sitä passionia, kuinka paljon ihmisiä niin kuin siellä takana. Ihan eri asia, jos on studiojuttuja tällä. Ei mullakaan mitään studiomaa huoneessani, mutta se on niin eri leveli. Mä en turhaan haippaa sitä, koska se on ihan freaking hype. Not gonna lie. Mut joo, vielä viikko. Ensi viikolla alkaa. Tän hypen jälkeen hajoo eka striimis. Mulla on tässä vielä pari testipäivää ja mä haluaisin tehdä silleen, että mä pistän testistriimin päälle. Mutta sitten Weaselit tuutte kuitenkin vilkuille tänne. Koputin puuta. Niin se on vähän vaikea, koska joku ihan sama mihin kelloaika mä sen laitan, mut hyvältä on ainakin näyttänyt. Niin mä tiedän, te tuutte kuitenkin, jos mä teen joku testistriimin, te tuutte kuitenkin. Mä en pysty tekemään sitä mitään. Fake channel. Joo, mä mietin sitä fake channelia. Mä literally mietin, että mä teen fake channelia. Ja käyn testaamassa. Mut we will see. Ja myös casterit. Ne, jotka mitin olla Leaks GGC, mä rupeen laittelemaan teille myös viestiä, koska jälleen kerran. Mä tarvin co-castereita. Totta kai tän koko... Okei, no niin, jep. Noniin. Mä tarvin co-castereita jälleen kerran tän kauden ajaksi. Ja lähdetään rakentaa sit hommaa. Finnish Community Cup. Kiitos teille paljon kaikille ja... mihin olisi vielä hyvä... Mä tiedän mihin mä voidaan lopettaa. Mä actually tiedän mihin me voidaan lopettaa striimi. Joo, kyllä mulla... Onks tää? Kato, oli. Mä tiedän mihin me voidaan lopettaa. Mut joo. Ruvetaan kattelua. Laitat se susta Twitter-postauksen pyöriin. Huuks, no katsotaan ketä meillä tulee kästeri. Kyllä mulla on tietty raja aina nois. Katsotaan, we will see. Ai niin, vielä viimeinen. Nokolt tuli uusi maku tänään. Bit of a banger. Mut joo. Me voidaan lopettaa mun mielestä striimi vielä siihen. Mä toivon, että mä en liikkaa mitään. Jos mä näytän monitoria, kuuluuks monitorissa äänet? I guess. Ei oo liik onneks. Eiks osaa lukea tätä? I swear to god. Eiks sit kuulu? Mun mielestä jos laittaa ton monitorin, niin sit kuuluu äänet, right? No. Kato kuuluu. Ei mitään, voidaan tähän lopettaa. Initializing login sequence. Please enter password. Password incorrect. Password incorrect. Password incorrect. Initiating self-destruct. Counting down. 5, 4, 3, 2, 1. Mä tosiaan laitan striimin tän jälkeen pois päältä, eli sit kun tää on ohi, niin meikä laitetaan striimin pois. Mutta ei mitään, kiitos paljon kaikille, jotka katsoo. Ja ensi viikolla nähdään. Toivottavasti. Initiating the simulation. Tervetuloa Liskegen Winter Showdownin. Well, well, well. Tervetuloa. Tervetuloa. Tervetuloa Liskegen Winter Showdownin. Tervetuloa Liskegen Summer Splitkin. Tervetuloa. Tervetuloa.
Winter Showdown finaaleihin. Tervetuloa finaaleihin. Tervetuloa Leaks GG, tervetuloa Leaks GG. Tervetuloa Leaks GG Winter Showdown. Leaks GG, tuloa Leaks GG. Tervetuloa Leaks GG. Leaks GG Winter. Tervetuloa Leaks GG Winter. Summer Splitin. Tervetuloa. Tervetuloa. Tervetuloa Leaks GG. Summer Split Finals. Tervetuloa. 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 Welcome home. Ei mitään, kiitos paljon kaikille, jotka katsoivat Draw Shown, ja ei voi muuta sanoa, että toivottavasti kaikille tervetuloa kotiin. I hope so. Suomen liiga päästään viimeinkin aloittamaan. Toivottavasti ilman mitään suurempia ongelmia, mutta me nähdään ensi viikolla. We will see then. Ja no, joukkueet, olkaa valmiina, rupean tässä seuraavaksi iskemään teille aika paljon dataa. Mutta katsotaan, miten homma lähtee. Näkyilee ensi viikolla, toivottavasti tiistaina, kun ensimmäinen matsi lähtee käyntiin. Ja pistetään homma liikkeelle. See ya guys.